800 metriä Oslossa, Dublinissa ja Corkissa. Semmoisen ajan jos juoksee, niin saa 10 tonnin. Jos nyt sinne EM-kisoihin päästään, niin tälleen ei siellä voi juosta. Mutta nyt mulla on tässä sitten aika iso ongelma. No niin hei, tuus tähän niin mä selitän sulle, että mikä tässä on homman nimi. EM-kisoihin on tehty nyt valinta niin, että mä yritän päästä sisään 800 metrillä. Sisään otetaan 32 urheilijaa. Suora tulosraja on 1.45.90, mikä varmistaa kisoihin pääsyn, ja jäljelle jäävät kisapaikat sitten jaetaan ranking-pistejärjestelmän mukaan. Ranking-pisteitä on saanut kerätä 12 kuukauden ajan ennen kisoja, ja urheilijan pisteet määriytyy 5 parhaan tuloksen keskiarvosta. Ja siitä sitten yksittäisen kisan pisteet lasketaan silleen, että kisassa josta ajasta saa tietyt pisteet, ja siihen lisätään päälle vielä mahdolliset sijoituspisteet, jotka annetaan kisan 8 parhaalle. Kisat jaetaan kategorioihin E-stä A-han, ja mitä parempi kategoria, sitä enemmän sitä kisat saa sijoituspisteitä. Tähän lisänä toki sitten isot arvokisat ja timanttiliiga, mitkä on kaikkein korkeita kategoriaa. Eli ajatuksena tässä on se, että hyvästä sijoituksesta saa enemmän pisteitä kovassa kansainvälisessä kisassa kuin esimerkiksi oman kylän viikkokisassa. Mä oon tällä hetkellä siellä 32, eli siinä just sisällä rankingissa, mutta menee tosi tiukille, jos mun pisteet jää tällaisiksi. Nyt mulla onkin edessä sitten tiivis kisarypäs, kun mä juoksen 800 metriä Oslossa, Dublinissa ja Corkissa. Ja mä pyrin nyt näissä kisoissa sitten saamaan semmosia tuloksia, jotka parantaa sitä mun pistepottia ja varmistaa sitä kautta mun paikkaa EM-kisoissa. Tervetuloa vlogiin! Täällä ollaan nyt Oslossa Bislett-stadionilla. Ei kyllä ainakaan puitteista jää kiinni huominen kisa, että on kyllä siisti päästä kisaamaan täällä. Tää on monesti nähnyt jostain Timanttiliiga-lähetyksistä tän stadionin, niin huomenna on ihan hyvä kisa tulossa ja siinä on tosiaan aika monta semmoista nimeä listalla, joiden kanssa mä oon just taistelemassa niistä rankingsia pisteistä siihen EM-kisoihin, niin siinä olisi arvokas saada niistäkin sitten hyviä päänäköjä, niin se olisi vahvistettu sitä omaa paikkaa siinä ranking-listalla. Täällä kisajärjestäjällä tuli itse asiassa 800 metrille semmonen bonus, että 1.45.90 tai sen alle, niin semmoisen ajan jos juoksee, niin saa 10 tonnin Norjan kruunuina. Ja toki sitten 1.45.90 on sitten se suora EM-rajakin, että se olisi ihan hyvä potti tälle päivälle, mutta lähdetään katsoa millaista kulkua tänään on luvassa. Yeah, let's well done, guys. show us the money, we got the big money. Hey there, motherfucker. Sai kyllä silleen vahvalla askeella tultuu ihan kärjen tuntumassa ja vitsi kun lähti viimeinen 200 metriä, niin mä olin ihan silleen, että nyt mä voitan tän, mutta sitten se viimeinen 100 metriä ei niinku varsinaisesti silleen tavallaan hyytynyt, mutta sitten muut tuli siitä silleen kuitenkin vielä sen verran vahvemmin, että siinä sitten harmittavasti putos pari sijaa vielä siitä sitten, että jos voittoa lähti kisasta hakemaan ja tulee 4, niin onhan siihen vähän pettynyt, mutta aika kuitenkin 1.47, niin ihan silleen tyytyväinen on siihen, että kuitenkin ton pitäisi vähän vielä taas parantaa sitä mun rankingissa sitä top 5 sarjaa, mikä mulla sinne EM-kisoihin on menossa. Mutta nyt mulla on tässä sitten aika iso ongelma. Mulla on niinku Irlannin reissu tähän vielä päälle ja 2 kisaa niinku tulossa. En käy Suomessa missään välissä. Ja tossa kisassa, nyt kun oltiin 400 metriä juostu, niin mä tunsin, että mun piikkari repesi. Ja sillä sai nyt juostua kisan loppuun asti.
Mutta emme tällä kyllä haluaisi noita tulevia kisoja juosta. Et nyt pitäisi sitten löytää uudet piikkarit tässä niinku ylihuomiseen mennessä jostain. Ja katsotaan miten tää nyt tässä sitten ratkeaa. No niin, pientä päivitystä tähän mun piikkariongelmaan. Eli siis täältä Oslosta ei nyt tähän hätään ehdi saamaan piikkareita. Ja sinne Dubliniin ei ole tulossa ketään muuta suomalaista kisaamaan, ettei pysty niinku niiden kyydissä sitten toimittamaan mulle piikkareita Suomen varastolta, mistä olisi kyllä löytynyt mulle pari. Niin sitten on tiimipäällikkö ollut vähän yhteydessä tonne niinku ulkomaan varastoihin, niin Irlannista ei New Balancen varastoa löydy ollenkaan. Briteistä toki löytyy, niin nyt sitten sieltä odotellaan vastausta, että pystyisikö sieltä tämmöisellä pika-aikataululla toimittamaan mulle uudet kengät. Ja jos ei pysty, niin mä selvittelen, että keneltä urheilijalta pystyisi lainaamaan piikkareita. Ja jos ei pysty lainaamaankaan, niin ei ne mun kengät kuinkaan niin pahasti ole rikki, etteikö ne pystyisi teipillä paikkaamaan yhtä kisaa varten. Ja sitten sinne korkkiin on tulossa muitakin suomalaisia, että sinne mä saisin sitten viimeistäänkin uudet kengät sitten. Mulla on New Balancen piikkarit on kestänyt silleen hyvin, että en ollut varautunut tänne varaparilla. Mutta kyllä siinä aina noi kengät on silleen pyritty rakentamaan mahdollisimman kevyeksi, että niillä olisi niinku hyvä juosta. Mutta se tekee niistä samalla sen, että kun juostaan sitten kovaa, niin ne on aina vähän vaarassa hajota. Hyvää huomenta Dublinista ja eikä se olisi taas kisapäivä. Tuossa ton Oslon kisan jälkeinen yö, niin mä nukuin sen aika huonosti, että eilen iltapäivällä rupesi silleen huomaamaan, että on se huonosti nukuttu yö alla, että rupesi pää niin kuin menemään hirveän raskaaksi. Eilen meni aikaisin nukkumaan, niin sai ton viime yön silleen nukuttua kyllä hyvin, että nyt on semmonen levännyt fiilis ja hyvä fiilis lähteä tänään kisaan kyllä. Kieltämättä tää on tiivis kisatahti, mutta niin kuin aina pystyy silleen tämmöisissä niin kuin pienissä ryppäissä ottamaan silleen näin tiivistä kisatahtia. Ja sitten sen Korkin kisan jälkeen on sitten pidempi tauko kisoista, että saa sitten tehtyä kovia treenejäkin, mutta joo, vedetään tänään kovaa. Ajettiin tähän kisakentälle, meillä on täällä ruokailu ja hauska tuossa kisojen kommentaattori tuli moikkaamaan ja sanoi silleen, että joo, että hän ei tosiaan tunne tästä ulkomaalaisia urheilijoita kovin hyvin, niin hän tässä vähän niin kuin tutustuu, että kyseli just silleen, että mikä mun nimi on ja mitä matkaa mä juoksen ja nimenomaan keskityttiin siihen, että mikä mun nimi on, että se kysyy, että miten se lausutaan. Sitten siinä kun Joonas on vähän semmonen eksoottinen nimi, mutta sanoinkin silleen, että voi ihan hyvin sanoa Joonas tai Jonas, ettei se niinku ole siitä kiinni, että se on, ei oikeastaan missään ulkomailla ei kukaan sano Joonas. Siinä vähän sitten se laittoi itselleen vähän semmosia lausuntaohjeita, että miten se Joonas sieltä sitten sanotaan ja katsotaan sitten illalla, kuinka hyvin oikein sujuu. Aina jos puhutaan, että on hyvin järjestetty kisa, niin se ei tarkoita pelkästään sitä, että just siinä kisatilanteessa kaikki järjestelyt toimii ja just siinä kisapaikalla kaikki järjestelyt toimii. Hyvin järjestetyn kisan tunnistaa siitä kaikesta ympärillä olevasta, siitä niin kuin kisojen ympärillä olevasta asiasta, että kuinka niin kuin kaikki kyyditykset ja ruokailut ja tämmöiset on hoidettu. Niin kuin vaikka täällä on esimerkiksi tullut semmoinen tosi niin kuin tervetullut fiilis urheilijana. Heti kun mä tulin lentokentän saapumisaulaan, niin siellä oli mua 2 tyyppiä vastassa ja ne kuljetti mut tänne hotellille ja sitten kun saavuin tänne hotellille, niin täällä sitten selitettiin kaikkia käytännön asioita, että miten on ruokailut järjestetty, miten on kyydit kentälle järjestetty ja kaikki niin kuin, että miten homma täällä tulee toimimaan ja kaikki on ollut tosi ystävällisiä ja tullut tosi semmoinen mukava fiilis niin kuin kyllä tulla tänne kisaamaan. Eero olisi varmaan insinöörimiehenä osannut vielä paremmin ton teipata, mutta mä kuitenkin olin Oslossa toisen insinöörimiehen ton Liipula Henrin kanssa kämpiksinä, niin sieltä mä sain ohjeita, että miten se kannattaa teipata. Kyllä toi tuntuu silleen jalassa, että kyllä sen pitäisi kestää. Kova kisa tulossa ja vauhdittajaltakin on tilattu tosi kova ensimmäinen 400 metriä, että saa nähdä
saa nähdä minkälaista menohalua porukasta löytyy. Ainakin jos me niin kovaa lähdetään, niin kyllä mä niinku sitten saatan ottaa ihan niinku vaikka ryhmän viimeisenäkin paikan silleen, että jos vaan ryhmä pysyy yhtenäisenä, niin ei pitäisi kyllä silloinkaan tulla mitenkään liian hitaasti se ensimmäinen 400, jos kärki menee 50 puoleen, mitä se on tilattu. No, se oli nyt semmonen kisa. Taktisesti kyllä huono kisa iteltä. Jotenkin vaan oli vähän tehnyt sen päätöksen, että okei, mä menen ryhmän taakse ja sitten tavallaan jotenkin ajattelin silleen, että se ryhmä olisi pysynyt paremmin kasassa, mutta olisi siinä pitänyt silleen paljon rohkeammin mennä sinne lähelle kärkeä, vaan venyi silleen aika pitkäksi jonoksi sitten, että ensimmäinen kierros oli aivan liian hidas ja siinä luki vaan se tilanteen sitten väärin. Positiivista tässä nyt on se, että se loppu tosiaan tuli sitten tosi kovaa tai niin kuin oikeasti otettu hyvin kiinni sitä kärkeä. Vähän semmonen, että vitsi, miksei tajunnut mennä lähemmäs sitä kärkeä. Ja hauska, kun tuossa noi lapset, jotka oli tullut katsomaan kisaa, niin ihaili vaan näitä mun hihoja ja kysyi, että mistä tommosia oikein saa. No niin, sitä ollaan Korkissa ja oli silleen hauska, että nyt kun oli hoidettu tälleen hyvin tää, että monta urheilijaa on silleen yhdistämässä, että Dublin ja Cork tulee tälleen peräkkäin, niin tuohon oli hoidettu tosiaan toi bussikyyti sitten tänne, että oli niinku helpoksi tehty tää meille urheilijoille. Ja tässä nyt on huominen päivä vielä välissä ennen tän reissun viimeistä kisapäivää, mutta no voihan nyt tossa jo vaatteet, niin lähdetään lenkille. Teki kyllä hyvää saada tähän reissuun tämmönen yksi välipäivä, ettei ole tarvinnut matkustaa minnekään, eikä ole kisapäivä, niin nyt sitten on saanut vaan olla chillisti tämän päivän ja huomenna sitten taas kisataan. Mä olen tässä viime päivät viestiä jos Suomeen vähän suuntaan jos toiseen ja nyt mulle pitäisi olla sitten uudet piikkarit. No, ainakin samassa maassa. Nyt mä voin tuossa täällä. Olkaa hyvä. Ai että, kiitos, kiitos. Niin hyvä kuin se mun viime vuoden Lahden ennätysjuoksu olikin, niin se kuitenkin jätti silleen, että tähän kauteen olisi ollut aika paljon selkeämpi tilanne lähteä, jos mä olisin juossut siellä Lahdessa 600 kovempaa, koska se suora raja jäi tosiaan mulla 600 päähän. Et sitten mä olisin tiennyt, se olisi ollut vielä siinä EM-kisojen siinä aikaikkunassa, että se olisi laskettu silleen, että mä olisin tiennyt, että mä pääsen kyllä EM-kisoihin sillä. Kilpailu on kyllä sillä aika kovaa, että tällä hetkellä 24 niistä 32, jotka pääsee kisoihin, menee sillä suoralla tulosrajalle. Se on vain 8 tyyppiä, jotka pääsee niillä rankingsijoilla sinne kisoihin. Ja jos tosiaan vertaa siihen Pariisin EM-kisoihin, jotka siis olisi pitänyt olla 2020, mutta peruttiin, niin ne olisi ollut vielä sillä vanhalla systeemillä, johon olisi otettu enemmän urheilijoita sisään, ja se suora tulosraja olisi ollut helpompi. Siellä olisi ollut suora tulosraja 1.47.20, eli tällä hetkellä mä olisin tilanteessa, että mä olisin juossut 3 sen suoran tulosrajan alle, mutta nyt tällä uudella systeemillä niin edelleenkään ei ole varmaan sitä, että pääsenkö mä kisoihin, mutta tänään olisi kyllä semmoinen hyvä paikka vähän parannella pisteitä. Ja mä myös uskon täysin, että mä pystyn juoksemaan sen suorankin tulosrajan, jos vaan kaikki osuu kohilleen. When you're up against the wall and you cannot fall, so go.
200 metriä ennen maalia siitä ryntäs monta mun ohi. Ja mä en niinku ihan kunnolla saanut reagoitua siihen. Et sitten ei niinku ehtinyt loppusuoralla enää saamaan kärkeä kiinni. On nyt jotenkin tosi pettynyt itteeni. Jotenkin nyt vaan puuttuu semmonen rohkeus tästä tekemisestä. Vaikka niinku kuinka ajatteli sen edellisen Dublinin kisan jälkeen, että nyt ei kyllä tässä kisassa jätetä yhtään säästöön, niin silti vaan molemmat kisat jätti semmoisen fiiliksen, että ei niinku saanut kaikkea annettua tonne radalle. Ja jos nyt sinne EM-kisoihin päästään, niin tälleen ei siellä voi juosta. Et semmoista pettymystä on päässyt käsittelemään, missä niinku se on hyytynyt se loppu ja ei ole kulkenut vaan sitten. Mutta tämmöistä on ollut vähemmän tämmöistä, että tuntuu, että ei niinku saa kaikkea annettua sinne radalle. Niin kunto vaikuttaa sille ihan hyvältä, että tänäänkin juoksu oli sille ihan hyvän tuntuista, mutta varsinkin ton Corkin kisan jälkeen, niin mulle tuli aika paljon semmoista ajatusta, että vitsi kun mä pystyisin nyt palaamaan siihen hetkeen ennen sitä kisaa, niin mä pystyisin juoksemaan sen niin paljon paremmin sen kisan kuin mitä mä nyt sen juoksin. Ja sinänsä jos miettii, niin toihan on ihan täysin turha ajatus, koska ei se ole millään tapaa mahdollista, että mä pystyisin enää vaikuttamaan noihin kisoihin. Ja sen takia siinä pitikin silleen tietoisestikin siirtää ajatuksia eteenpäin, että mihin mä pystyn vaikuttamaan. Elikkä opitaan näistä kisoista, jotka meni pieleen, ja kokonaisuuden kannalta ne voi olla aika arvokkaatkin oppitunnit, mitä tässä nyt saatiin. Ja nyt tässä on alkamassa treenitauko, tulee vähän taukoa kisoista ja saa treenattua. Mä oon vähän oottanutkin sitä, että pääsee tekemään taas kovia treenejä. Mulla on tulossa vielä Jyväskylässä sitten GP-kisat, missä mä juoksen 800 metriä. Siellä on viimeiset paikat antaa sitten EM-näyttöjä, niin katseet nyt sitten hyviä treenejä kohti ja sitten vielä siellä Jyväskylässä jostain kovaa. Ja kiitos kun katsoit videon, paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa. päivällä luvattiin pinkkiteippiä, mutta vihreäkin toimii ihan hyvin.